Mikäs nuori pari se sieltä kipitti? Nyt se poliisi haki mut kuulusteluihin. No mitä sä sitten siinä teet? Ne vei vahingossa. No se on pitkä tarina, mutta se mitä mä haluan tietää on se, että mitä täällä oikeasti on tapahtunut. Vai haluat sä tietää, mitä täällä oikeasti on tapahtunut? Kyllä, jos et sä sitä mulle kerro, niin mä menen kysymään sitä asiaa poliisilta. Vai että oikein poliisilta? No kuule, se sopii mulle paremmin kuin hyvin. Nimittäin sinä olet tämän puljun toimitusjohtaja. Ja sä olet vastuussa siitä kaikesta, mitä tässä firmassa tapahtuu. Miten mä voin olla vastuussa semmosesta, mistä mä en edes tiedä? No se on kuule ihan sun oma murhees. Kun mähän olen vaan tällainen syövästä riutuva eksomistaja.